bass drops in our ears, go boom. Padap. Nyt me pelataan rallipeliä. Ja mä pelaan tätä. Vähän vaan. Mennään kanjonin, tää on lempi. Etsin yhtään kovemmalla vai... Fuck. Miks? Pistän se tuohon. No niin. Kautta tää päriset auto. Parr. Toi alku meni vähän huonoon, koska toi se mun Modisen. Mekin muista sen nimeä. Se oli tossa tän tiellä. Mut yleensä mä saan tässä 22 tai 20 tai 25. Pahimmillaan 30. Taas ei tää onnistu. Tuli kuvauspaineet. Damn. Damn. Tosiaan homman nimi on tässä pelissä, että ollaan itse pelanneet. Sä otat tästä näitä hittiä. Ei siis sitä, että sä vedät jotain turpaan. Tai sua vedetään turpaan. Nyt mä saan suoran lähet, se on sinne sekin parempi. Älä käänny noin. Tosta on nyt 31. Jos pääsit yli 2 tonniin, saattaa standing. Sen mä oon saanut sen niin monta kertaa, nyt sitä ihan liikaa ole saanut sellainen, saa joka pelissä. Kyllä mä varmaan joka pelissä muuten saanut. Mä en mä hirveästi pelaa, paitsi jakan peli. Ei tuu sitä. Ei tuu mitään. Tästä näin. Oh snap, se on lähellä. Mä saan ne tässä. Tää on lempikohta tässä pelissä. Mä oon saanut 3 tonnia. Snap. Se on 25 ja 1. Jos sä saat koinsseja tästä. Homman nimi on tässä. The bass drops in our ears, go boom.